Moi. Multa on kysytty tuohon rekrytointiin liittyen työnhakijoiden googlaamisesta, eli siitä, että kun tulee hakijoilta hakemuksia, niin menenkö mä sitten heti googlettaa ne tyypit, että mitä ne oikein tekee ja minkälainen niiden somepresenssi on. Niin voin kyllä rehellisesti sanoa, että en todellakaan googleta. Hommahan menee nimittäin niin, että silloin kun valitaan ihmistä johonkin työtehtävään, niin sen valinta kriteerien pitäisi perustua niihin tietoihin, mitä se ihminen itse itsestään antaa. Ja musta se googlettaminen on sikäli ongelmallista, siinä on kaksi juttua. Eli ensinnäkin omalta kohdalta voin sanoa, että on aika monta Heli Järvenpäätä, että jos menette googlettamaan, niin kaikki mitä löydätte ei todellakaan liity meikäläiseen. Eli se ei ole oikein reilu. Ja sitten mä tunnen itseni sen verran hyvin, että en mä pystyisi tekemään sellaista suoritinta, että tämä tieto, jonka mä löysin googlettamalla, niin tätä mä en ota ollenkaan huomioon tässä valintaa tehdessä. Että ihan vapaasti, jos on semmoisia fiiliksiä, että haluatte tämmöinen hattu päässä kulkea esimerkiksi tai vapaalla tai näin, niin ei tarvitse pelätä, että mä niinku käyn niitä kuvia ilman lupaa katsomassa. Mutta toisaalta, nyt kun puhutaan verkkoviestinnästä, niin olisihan se makeeta, jos niissä hakemuksissa annettaisiin linkkejä niihin teidän someprofiileihin. Et jos te pistätte linkin LinkedIn-profiiliin tai Twitter-profiiliin siinä hakemuksessa, niin silloin menen ilolla katsomaan ja tutustumaan, että minkälaisia tyyppejä olette. Eli vinkiksi työnantajille, älkää googlettako ilman lupaa, pyytäkää lupaa. Ja työnhakijoille, laittakaa siihen hakemukseen niitä somelinkkejä, että saan ihan luvan kanssa katsomassa käydä. Ei muuta, moi moi!